heinäkuun 9. päivä 1997 ja haastateltavana täällä Jatset Poparkistossa on Kai Backlund. Tervetuloa. Kiitoksia. No niin, aloitetaan ihan tämmöistä perusjutusta, että missä ja milloin olet syntynyt ja millainen perhetausta, että onko musikaalisuutta siellä? Se oli helmikuussa vuonna 1945 ja Helsingissä synnyin. Ja isän puolelta voisi sanoa, että hän oli puhalinmuusikko Viipurin suunnasta. Joo. Helsingissä syntyneenä, mutta sieltä sitten loppujen tulleena. Joo. Tietyistä syistä tänne takaisin. Tietyistä. Ja äidin puolella on Kankakisalmesta kotoisin. Hänen veljensä, eli mun eno, on ollut yksi kuulema Suomen taitavimpia eskornitista ja puolinorkesterissa. Aha. Mikkelin varuskunnan soittokunnassa sota-aikoina palvelut. Joo. Että kummaltakin puolelta on. No jos mä en halua. Joo. No miten sä itse sitten, miten ryhdyit soittamaan? Isäni johti silloin tämmöistä kuin Paavolin seurakunta, poikien soittokunta. Ja sinne liityin sitten Vallilassa, missä ne harjoitteli Vallilan koulua, jota itsekin rupesin 6-7 vanhana käymään, niin sitten rupesin samalla käymään siellä soittoharjoituksessa. Joo. Mikäs sulla oli ensimmäinen instrumentti? Ihan ensimmäinen puhallin instrumentti oli kykkyaltto. Mikäs tähän on? Se on semmoinen alttotorvi, mikä on ehkä kaikista halveksi tuin puhallinorkesterin instrumentti. Mutta sitten jo nopeasti piti sen ikäisenä sitten päästä paraatiin soittamaan ja olin sitä mieltä, että kykkyaltolla ei voi soittaa paraatissa, että se pitää olla trumpettia. Sitten jonkun aikaa odoteltuamme, kunnes seurakunta sai uusia torvia armeijan ylijäämävarastolta, niin sitten sain trumpetin ja siitä lähtien on soittanut trumpettia. Joo. No se oli silloin se seurakunnan trumpetti, että missä vaiheessa? Se oli seurakunnan trumpettia. Siinä tehtiin ensimmäiset kevyen musiikin keikat sitten myöhemmin. Ahaa, että se meni, sä käytit sitä niin pitkään. Joo, noin 11 ikäisenä, kun menin oppikouluun, niin sitten alkoi näitä tanssikeikkoja ja tämmöisiä koulubändikeikkoja tulemaan. Ja siinä seurakunnan kanssa alussa oli pientä kahnausta. Sen vuoksi joudun käyttämään eri etunimiä. Tämä Kai, mun oikea etunimi on Harri. Ahaa. Tämmöisellä pienellä muodollisuudella niin saatiin ohitettua tämä, että isälläni oli sitten, joka johti sitä bändiä. Niin. Oli helpompi selittää sitten sinne seurakuntaan päin. Ei siinä mitään kummempaa ollut. Joo. No isäskö sua opetti vai oliko sulla joku? No hän ohjasi. Silloin oli tämmöinen mestarikisälli tilanne, että joo, pantiin soittokuntaa viereen istumaan, missä sitten mestari soitti vieressä ja sitä vähän aikaa seurattiin ja sitten soitettiin mukaan. Joo. Ja sitten harjoiteltiin tämmöistä niin kuin nuoteista laulamista ja sitä solfapuolta. Niin, että ihan laulamalla. Muistaakseni siinä meni lähes vuosi ennen kuin saatiin näitä seurakunnalla näitä torvia silloin. Joo, joo. Että vuosi laulettiin siellä. Joo, ja sitten vasta pääsitte soittamaan. Niin, päästiin soittamaan, kokeiltiin koko ajan, mutta ennen kuin sai sen oman instrumentin. Joo, että ennen kuin se muotoutui sitten. Niin. Joo. No ilmeisesti kun sun isäsi oli siellä johtamassa, niin sun vanhempien suhtautuminen oli sitten hyvin positiivinen siihen. Kyllä, kummaltakin puolelta oli ihan, että sillä lailla jopa vähän ylikannustavakin, että äidin puolelta hän, joka ei ollut musikaalinen niinkään, että sanotaanko musikaaliton mieluummin, niin hän patisti harjoituksiin pihaleikeistä ja toisaalta niin isä taas vähän liikorrastikin liian aikaisinkin jopa taitoja. Että sen huomasi jo sen ikäinen lapsikin, että eihän tässä nyt ihan noin hyviä olla sentään. Joo, joo. Mutta siinä kai se kohtuus löytyi sitten, että oppii ymmärtämään, missä mennään myöhemmin kriitikoistakin huolimatta. Joo, no mites paljon sä yleensä sitten harjoittelit? Se
Se on vähän vaikea sitten silloin sitä aikaa sanoa, että se oli viikoittain tämä harjoitus, mutta kyllähän sitä sitten varmasti päivittäin tuli jonkun verran harjoiteltua. Siinä oli koulut ja pihaleikit, niin kuin sanoin. Niin, niin. Se ei ollut niin systemaattista siihen aikaan vielä. Joo. Lähinnä sitten, kun muistaakseni noin 11-vuotiaana, kun urastaa jatskärpänen, niin silloinhan sitä soitettiin koko ajan. Niin, niin. Tai aina kun oli vapaata, niin soitettiin. Eli se purasi sulle 11-vuotiaana se jatskärpänen no sitten? No sitten vaihtui ihan selvästi. Lähti semmoisesta haasteesta liikkeelle koulussa. Tossussa kun käytiin, niin siellä oli yläluokilla sitten näitä muusikoita. Mm-hmm. Jotka olivat tässä puhaliorkesterissa myöskin. Ja kerran hän siellä tauolla sitten mainitsivat, että tuo jatsi on niin vaikeaa, että sitä ei kyllä pysty soittamaan. Että jos on puhaliorkesteria soittanut, niin se fraseeraus ja muuta, se ei tule onnistumaan. Mm. Sitten meikäläinen pieni poika saa siitä semmoisen kimmokkeen. Että täytyy yrittää. Niin, että katsotaan, että mikä on se toiminta vai ei. Että eihän siinä mitään menetä. Joo. Kyllä se sitten 11-vuotiaana siitä lähtien, kun sitä tuli harrastettua, niin se harjoittelu oli silloin tietysti systemaattisempaa. Se oli joka päivästä, niin kuin sanoin, ja sitten rupesi tulemaan soitto tai työ tai mitä tilaisuuksia. Mm. Ensimmäisiä keikkoja ihan niin kuin oman bändin kanssa. Tanssia, keikkoja. Tanssimusiikkihan oli siihen aikaan tämmöistä Evergreen-standardi pohjalta olevaa. Ella Fitzgeraldi, nämä oli silloinkin muodissa. Mm. Eli sitten vaan lavoille soittamaan. Muistatko sinun ensimmäistä keikkaas, mikä se oli ja missä? No nyt mietin tuota just joku päivä tässä. Ja ihan ensimmäinen keikka taisi olla siellä tossun niin kuin tämmöisessä illanvietossa, jos koulubileissä, niin sanottiin. Oli tämä Kallion yhteiskoulu ja Tossu, joka oli poikakoulu, niin vierekkäin. Ja sitten ne tuli aina vierailulle. Ja sitten soitettiin semmoisella kvartetilla, missä oli jaa, näitä nimiä. Nyt en uskalla ruveta ihan. Tainnut muistan ainakin, että Pekka Laiho oli siellä kitaransoittaja. Siis tämä näyttelijä? Tämä näyttelijä Pekka Laiho. Jaa. Siinä ihan alusta lähtien. Joo, soitti kitaraa ja. Joo, ja hänestä olisi tullut tai ehkä on tullutkin hyvä kitaristi kyllä. Mm. Vaihto näytteli alalla. Joo. Eli tää oli jotain 50-luvun puolen välin 59. Jälkeen. 59. Hetkinen. On se puolen väli jälkeen, on se aikaisemmin ollut tää koulu. Joo. Yhdeksän mä ajattelin, laskin niin, että silloin olisi ollut ihan tämmöinen niin julkinen ensimmäinen keikka suurin piirtein, joka oli täällä Rajakylän VPK-lavalla, missä oli Pekka Laiho myöskin mukana. Joo, muistatko ketä muita siinä oli? Olisiko ollut Jore Leskinen bassossa? Joo. Ja sitten sen joulun Jore, mutta Eerlund oli sukunimi ainakin, joka oli rummussa ja sitten oli semmoinen kuin Sirpa Kinnunen oli laulamassa. Nykyisin Hintikka. Aha. Laulaako vielä? No, omaksi ilokseen, että hän joo. Tietääkseni luki sitten suomen kieltä yliopistolla. Joo. Siihen taisi jäädä niin kuin ammattimainen lauluura ainakin. Joo. No mitäs sun vanhemmat sitten tykkäsivät siitä, kun sä rupesit tanssikeikolla käymään? No, äidin puolelta paikka on tämmöistä uskonnollista sukua, niin hän oli hyvin laajakatseinen, että sitten kun kotona kuuntelin levyjä, tietysti joka päivä tuli tehtyä sitä siinä vaiheessa ja harjoittelin, niin hän vähän sanoi, niin kuin, että eikö tuo ole semmoista räminää, että silloin tuohan semmoista tyhjänpäiväistä räminää, vaan mä jostain sain käsiin, niin jostain tämmöisestä halpahallista sen aikaisesta, niin Modern Jazz Quartetin Django nimisen kappaleen ja soitin kerran äidille, että onko tämä räminää kunnollista. Mm.
sen jälkeen sanoin, että ei tuo voi olla jatsi. Ja mä sanoin, että kyllä se on jatsi. Ja sen lukee modern jatskuartet. Ja sen jälkeen hänestä tuli kyllä ihan vannoutunut tämän musiikin kannattaja. Niin, no, sillä lailla kannattaja, että nyt tämä ymmärsi täysin, mistä on kysymys. Joo. Ja kannusti sitä edelleen. Joo, että kannustavaa oli niin kuin vanhempien kyllä puolta. Kyllä voi sanoa, no, että ei siellä kumpikaan vannu Antti. Joo. No mitäs, oliko sulla jotain semmosia suuria ihanteita silloin sitten? Siihen aikaan. Niin. No, silloin lähdettiin tietysti ihan Louis Armstrongista trumpetin kannalta. Joo. Ja tämä on myöskin tämä Pekka Laihon laulu, kuten Louis Armstrong silloin imitoi häntä. Ahaa. Aika hyvin. Mutta ei ehkä ihan siinä vaiheessa ollut semmoisia selkeitä, kunnes sitten myöhemmin enemmänkin orientoitui tähän ison orkesterin ilmaisuun. Ja silloin tämmöisiä kuin Mayan Ferguson ja Winsett Jones, ne tuntui semmoiselta aika kovilta sanalta siinä vaiheessa. Joo. Mutta en tiedä sillä lailla ihan tarkoittanut, ehkä se Mayan Ferguson oli omalla tavallaan tietysti Miles Davis jazz-puolelta sitten. Joo. Ferguson oli vähän ehkä viihteellisempi improvisoitsija, mutta lähinnä hänen käyttämänsä nämä sovitukset, mitä siellä oli. William Maiden ja Don Sebeskin ja jotenkin muiden tekemät sovitukset, ne rupesi kiinnostaa enemmän sitten. Joo. No mites muistatko sen niistä alkuajan jutuista silloin, kun oli näitä julkisia keikkoja, että mitä niistä maksettiin? Se oli, mä muistan sen siitä että Laihon Pekka jossain vaiheessa kyllästyi, että hän ei lähde enää näille kympin keikoille. Aha. Eli kympi. No kymppi se oli, joo. Joo. No, se ei hurjasti ollut. No mites sun mielestä, onko ne yleensä kehittynyt sitten? Onko se ollut? No ne kehittyi jonkun verran ehkä siihen asti, kun kävin nyt tanssikeikolla. Niin. Se kausi loppui tuossa 70-luvun alkupuolella. Joo. Eli silloin nämä Danny ja Tapani kanssa kiertueet ja tämmöiset, niin jos se nyt sanoisin, että se olisi lähes kymmenkertaistunut, niin se ei varmaan hirveän paljon mene pieleen. Joo. Mutta tänä päivänä en tiedä, mikä on hinta. Joo. Pitkään aikaan ollut. Joskus siinä 72, niin se oli siinä 100 markkaa 120. Joo. No tuntuuko se susta paljolta vai vähältä? No se oli silloin pikkusen niinku ehkä alakanttisen. Me ymmärrettiin se, että kun oli isot koneistot liikkeellä. Puolesta tehtiin intressistä sitä. Liekö, muistaakseni semmoinen kohtuuhinta oli jotain 150-200 välillä sit, mitä saatiin sitten myöhemmin, kun nämä kesäkiertueet loppui, niin syksyllä kun jäi pieni bändi soittamaan, niin jopa 250 saatiin jossain vaiheessa, mutta se oli taas sitten näiden laulajaisujen puolesta niin liian iso hinta, että siinä asiassa saa pyöri 200 turkilla. Joo. No mites sä tosiaan keikkailit ja kävit kuitenkin koulua sitten? Joo, mä olin, muistan sen, kun 14-vuotiaana olin oppikoulussa ja yhtä aikaa kävin Hyvinkään hopeallisessa yöjunalla sinne, tai yhden iltajunalla sinne laukkuun läksyt ja siellä soitettiin keikka hopeallisessa ja sitten aamu 5 lähti junan takaspäin ja sitten suoraan koulun oppitunnissa. Jos oli paikallisjuna, niin ei aina ehtinyt ihan, että sitten ensimmäinen tunti joo. Ja läksyt luettiin sitä, että ne tarkkaavasti kuunneltiin koulussa, mitä opettaja kertoi. Et siinä se oli melkein se läksyjen luku. Sen ajan läksyjen luku jo silloin. Joo. Ja siinä on oikein mahdollisuutta aikaa ihan. Se on jo 14-vuotiaana kävit ravintolakeikoilla. Se oli, mä joudun rehtorilta anomaan erityisluvan siihen. Aha. Koska silloin ei voinut lähteä muuten. Joo. Alaikäisenä olisi päässyt. Joo. Joo. No mitäs
Ne yleensä koulussa sitten tykkäs siitä, kun... Ne ilmeisesti kaukaa kunnioitti sillä lailla, että siellä oli muutamia musiikinharrastajia, niin sitten ne pyysi kirjoittamaan päivän iskelmiä ja muita nuoteille niille. Ja... Joo, joo. Sitten ne loput oppi tunneista taas mennä siihen nuottien kirjoittamiseen sitten. Aika paljon meni. Mulla oli selän takana tämmönen herra, Juhani Vihanto niminen, joka soitti jotain venttiilipasmaa siihen aikaan. Joo. Hän aina sanoi, että tunneeksi tämän kappaleen, mutta kyllä mä tunnen, ja sitten kirjoitan sen näkkiä, kun luotin. Siinä se solfa oli tarpeen sitten. Joo. No, sä kävit kuitenkin koulun loppuun vai kävitkö? No ei, mä kävin peskikoulun siihen aikaan, sitten piti lähteä tekemään työtä, eli keikoille. Keikoille? Joo. Olitko se jo siinä vaiheessa päättänyt, että musiikki tulee olemaan sun ammatti? Siinä meillä oli semmoinen sosiaalinen tilanne kotona, että siinä ei ollut oikein muuta vaihtoehtoja. Äidilläni oli tuommoinen silloin vissiin 80-90% reuman validiteetti ja sitten he olivat eronneet vanhemmat. Joo. Ja se elatusmaksu, mikä siinä aikaa oli, niin sillä ei ollut mitään mahdollisuutta. Elää. Joo, eli mun oli pakko lähteä ansaitsemaan. Eli sinä elät perhettä sitten? Kyllä. Oliko sulla sisaruksia siihen sitten? Että... Ei. Mulla on yksi 15 vuotta vanhempi sisar, joka oli naimisissa. Hän oli oma perhe. Tämä ajo oikeastaan niin kuin tähän musiikin uralle väkisin, että ei siitä ollut mitään muuta vaihtoehtoa. Niin. Mutta että se, oliko sulla sitten semmoinen kuitenkin mieli, että se ihan mielellään teit sen? Että... Oli joo. Mä en koskaan kokenut sitä niin kuin negatiiviseksi. Jopa voisi, tai on käynyt mielessä semmoinen ajatus, että ehkäpä tästä äidin ja isän välisestä eroprosessista jollain tavalla johtuen, niin piti päästä paineita laskemaan tänne kentälle. Mä muistan jossain KY:llä tai missä näissä paikallisissa tilaisuuksissa silloin, kun oli joitakin aina järjestettiin, niin jopa niin, että sen avulla olisi tullut tämmöistä improvisointia, jaa, mikä ehkä muuten puhalin soittajana, niin ei ollut niin itsestäänselvä, mutta se tuntui helpolta tavalta purkaa tuolla. Joo. Ja ihan luontevalta jo. Joo. Ja tänä päivänä se on vähän samanlainen merkitys. Aha, että se on niinku semmoinen helpotus. Kyllä se, kun pääsee keskustelemaan niinku julkisesti ihmisten kanssa ja kukaan ei kuitenkaan ymmärrä, niin se on yksi tapa. Joo, saada ilmaista itseään sitten. Monta kertaa käynyt mielessä, että se oli ainakin yksi semmoinen motivointi, mutta en tiedä sitten, kunhan nyt on mun. Joo. No mites kauaksi sä sitten näitä tanssikeikkoja teit ja miten sinne rupesi kehittymään niitä sitten? Niitä oli ihan sitten, kun äsken mainitsin, niin tuonne 72, olisiko se vuonna 72 viimeinen tämmöinen Tapani kanssa kiertue. Joo. Ja sitten se keskittyi enemmänkin tänne Helsingin studioihin, mitä täällä nyt oli, Yleisradio ja nämä levyyhtiöt, mainostelevisio. Sitten nämä televisiopuolet tietysti. Joo, että... Ja niitä tehtiin ihan niin kuin päivittäin. Tämä oli semmoinen vajaa 100 niin sanottua studiopeikkoa ammattilaista, jotka sitten hoisi vaihtamalla paikasta toiseen. Aamulla oli, aamupäivällä tehtiin yksi levytausta ja sitten iltapäivällä oli toisessa paikassa toinen ja sitten saattoi olla vielä joku radion tanssijärjestäri sessio siinä mekalta vielä, että 4 keikkaa on se, mikä muistaa, niin oli suurin määrä, mikä ehti tekemään siihen päivässä. Se oli joskus vuonna 69, silloin oli niin kuin täys aktiviteetti päällä musiikin suhteen. Joo. Eli missä vaiheessa sulla alkoi nämä studiokeikat sitten? Se oli siinä 60-luvun alkupuolella. 63 on semmoinen yksi vuosiluku, mikä tulisi mieleen, mutta en ole ihan varma. Joo. Se oli lähinnä silloin. Sen jälkeen oli sitten tässä radion tanssiorkesterissa. Joo, että olit se niinku ihan vakituisena siinä sitten soittu? Kyllä mä sitten alussa 63, se ei ehkä vielä ollut tai, mutta kyllä se melkein siitä, että ei sieltä niinku tullut oikeastaan poissa oltu, voi olla joku sairaustapaus, mutta tämmöinen
ihan sen loppuun vasta sen radion kanssa seurasi oikeastaan vähän eteenpäin siitä. Niin. Koska silloinhan tuli rinnakkain joksikin aikaa niin tämmönen Radio Jazz-orkesteri, jossa oli sitten muun muassa Oliver Nelson kävi täällä johtamassa ja Charles Toliver Englannista. Joo. Ehkä jotakin muutakin. Että tässä oli mukana se, että toimi yhtä aikaa radion tanssiorkesterin kanssa ja sen jälkeen sitten on, en ihan tarkkaa vuosilukua muista, mutta koska radion tanssiorkesteri lakkautettiin tästä radio jazz-orkesterista tavallaan sen kehysjoukosta muodostui oma silloinen Finnish Jazz Workshop, joka niin kuin sitten Sarmanan hoteessa oli, Heikki Sarmanan hoteessa. Siinä vaiheessa käytiin Lontoossa viikko, siellä oltiin ja oli se Royal, mikä se Royal Princess Hall, mutta kuitenkin, ja sitten sen jälkeen tuli myöhemmin kapellimestariksi Esko Linnanvalli ja sitten laajennettiin samalla se isoksi big bandiksi. Siinä oli alussa vaan 3 trumpettia, 2 basunaa ja oliko 4 vai 5 saksofonia ja komppi. Mm. Nyt välittiin ne Porissakin käydä silloin vielä Heikki Sarmanon aikana. Ja sitten joku konsertti taisi olla täällä Helsingissä. Tällainen yritys. Me oltiin itse asiassa kirjeenvaihdossa. Siinä oli Paronin Paakkunainen, Heikki Sarmanto ja meikäläinen. Sarmanto oli Amerikassa, niin hän lähetti kirjeen sieltä, että hakekaa näin ja nämä pojat kasaan, että kun hän tulee, niin sitten pannaan bändi kasaan. Ja sitten me Paronin kanssa täällä juteltiin muiden ihmisten kanssa ja siitä lähti tämä Finnish Jazz Workshop. Myöhemmin sitten virallistui UMOksi. Jaa. Ja sitten kokeiluna sillä tavalla, että saatiin Finlandia-talolta harjoituspaikka, mutta sitten siitä ei niin meille maksettu mitään pikemminkin päinvastoin, mutta me aina soitettiin joku keikka, niin voitiin pitää sen paikka. Jaa. Ja sitten tuli myöhemmin, silloin mä en ollut enää muuta kuin lautakunnassa, kun valittiin sitten radioon tämä UMOn niin kuin virallinen UMO oikein. Se virallinen UMO, mistä vissiin sitten ruvettiin maksamaan palkkaa. Joo. Niin että sä et ollut siinä sitten enää soittamassa mukaan. Sitten tämä silloinen Oulun kylän opisto vei niin paljon aikaa, että piti valita, että jompikumpi. Niin, eli sä olit siellä, siis Okelissa olit ihan alusta lähtien sitten. Joo, ihan alusta lähtien. Oikeastaan ennen alkua, koska se edeltävä kesäleiri oli vuonna 1971. Mm. 72. Vai oliko 71 syksyllä tai 72 ostettiin sitten Oulun opisto. Ja sä oot siitä lähtien ollut opettamassa? Siitä lähtien sitkeästi. Sitkeästi opettanut. Suunnittelemassa näitä kaikkia teoria- ja bändi asioita. Joo. No mites missä vaiheessa sulla yleensä tuli tää teoriaopetus itsellesi, niin kuin tätä? Se tuli siinä jo siellä puhallinorkesterissa silloin ihan lapsina? Ei tullut siinä. Siihen aikaan oli hyvin keskikertainen. Esimerkiksi koulussa teoreettisessa, vai näissä musiikin teoria-aineissa. Mm. Toisella luokalla, kun oli viimeinen musiikin teoria silloin oppikoulussa. Ja muistaakseni numero oli 7, minkä mä sain sieltä. Myöhemmin sitten ei ollut teoria-ainetta, mutta soittoaineet oli, missä oli sitten 10. Soitettiin Wienervalssia siellä Ylermin Kuuvan johdolla, joka silloinen musiikinopettaja siellä. Joo. No mistä sä sitten hankit tämän teoriaopetuksen? Se tuli sillä lailla vanhanaikaisesti, että tehtiin sovituksia ihan käytännössä ajan kanssa. Ja tämmöinen ensimmäinen harjoitelma Big Band-sovituksesta oli silloin, mä olin 14-vuotias, se on jäänyt mieleen. Aha. Ja sitten kirjoiteltiin näitä erikokoisille bändeille omia kappaleita, omia sovelluksia ja sitten myöskin
sovituksia ja kokeiltiin ihan käytännössä, oli omat bändit siinä tavalla. Oli pikku bändi ja sitten myöhemmin tämä iso bändi. Ja sitten kokeiltiin ihan käytännössä korjaatiin, jos oli häiriöitä ja muutettiin. Ja sitten myöhemmin vasta kun alkoi tämä Oulunkylän opetustyö, niin joutui ajattelemaan, että miten tuo juttu nyt oikeastaan sanotaan. Ja sitten tilattiin läjä amerikkalaisia oppikirjoja ja katsottiin. Kyllä me sen sanoisin, että niin kuin oltiin kokeiltu. Samaa tuloksia oltiin, niin tavallaan päästy. Joo. Vähän pitemmällä aikajänteellä. Joo, että ihan kokeilemalla sä opit. No, voisi ajatella näin, että se vahvisti sit sitä tietoa, kun tuli nämä oppikirjat ja huomasi, että täällähän ne asiat on nyt opetusjärjestyksessä. Että helpompi käsitellä niitä ja nimitellä, kun eihän nämä nimet tullut selviä ja nämä teoreettiset käsitteet. Niin. Se oli kiva saada tavallaan nimi jollekin ilmiölle, minkä oli kokeillut ja havainnut hyväksi aikaisemmin. Vaan se on niin virallistettua sen. Sitten niitä asioita piti organisoida mielessään. Ja ensin sillä ensimmäisellä kesäleirillä ennen kokeilin alkamista, niin silloin jo Klasu oli pyytänyt, että valmistaa tämmöisen improvisointiteoreettisen kurssin. Ja sitten mä ihan kylmästi mietin pääni puhki, miten sitä voisi opettaa tai lähestyä. Ja sit kun se piti olla kuitenkin luentomuotoista teoriaa, että sitten on käytännön improvisointi erikseen. Niin kirjoittelin käsin, siihen aikaan ollut konettakaan, niin käsin kirjoittelin tuommoisia A4-arkkeja täyteen vissiin 25-30 arkkia täyteen. Ihan tunti tunnilta koko viikko. Jaa. Mitä nyt siellä käydään läpi. Joo. Sitten sen jälkeen oikeastaan tuli sitten nämä kirjat. Mistä sitten hait vahvistusta? Niin, kun sitten kun laajeni, kun sitten improvisoinnista piti lähteä sitten sovitusasioita puhumaan ja muuta, niin tuli pakko saada vähän avuja. Ja siinä kysyin Pentti Lasaselta ja Eino Virtaselta vanhoilta konkareilta silloin, että mitä kirjoja he suosittivat. Kummatkin heistä suositteli eri kirjaa ja mä hommasin molemmat. Kyllä niistä on apua ollut kyllä ihan. Nyt munkin oppilaat täällä nykyään. Joo. Vielä. Tosin on aika vanhoja jo, mutta tietyt perusasiat on pysynyt samaa. Eli sä oot 25 vuotta nyt opettanut opistossa nykyisessä konservatoriossa. Niin, siinä taitaa olla vaikka joo. Niin. Ikävä kyllä. Onko? Päinvastoin mä oon kuullut sun oppilailta, ne on hyvin paljon kehuneet sua. Että... Niin, kun mä kehun niitä. Niin, ehkä näin sitten. Mutta että... No joo, mennään vähän sitten taaksepäin. Kun sä sanoit, että sä olit aika paljon toimit studion muusikkona, eli kantapeikkona, niin kuin sä ilmaisit itse, niin osaisit sä sanoa yhtään, kuinka monella levyllä sä oot yleensä mukana? Missä mukana ollaan? Se on kyllä aika mahdotonta. Koska nyt tosiaan tehtiin, ei aina tiedetty, että monelle levylle menee, kun me tehtiin taustoja. Se on just 60-luvun loppupuolella, niin Nakke Johanssonhan teki vissiin valtaosan niin päivän hiteestä silloin. Sitten me tehtiin, kombit oli tehty ja silloisella moniraitatekniikalla, mikä sitten tuli niin puhaltimet tilattiin sitten muutamaksi tunniksi ja tehtiin läjäkappaleita siinä. Niin, että sä et tiedä edes monenko levyyn nimeni. Ei tiedä, mihin levyyn ne meni. Joo. Jostain sitten jälkeen ei tiennyt edes, kuka niitä laulaa tai missä yhteydessä ne on. Että myöhemmin vasta sitten, kun kuuli radiosta, että toi tuntui jotenkin tutulta. Joo. Vaikutelma. Kyllä niitä kuuluu vieläkin ihan sen ajan kappaleita. Joo. Joka päivä tulee. Joo. Se on hyvin vaikea lukumäärää sanoa. Joo. Se pitäisi laskea niin kuin nyt sitten siinä ajassa, kuinka kauan sitä hommaa teki ja sitten jakaa sen muuta kuin niin. Päivässä ja arvioida. Joo. En ole tehnyt semmoista. Joo. Oletko sä itse säveltänyt? Jonkun verran. Sillä lailla terapiaa säveltänyt. Että silloin aikoinaan ehkä vielä enemmän, mutta sitten kun joutuu uppoutumaan tähän itse teoreettisia asioihin ja niiden opettamiseen ja ehkä myöskin tietysti ikäkriteeri aiheuttaa sen, että
vähän harvemmin tulee tehtyä, mutta yleensä pyrin siihen, että tämmöinen ihan hieman laajempi kappale vuodessa olisi hyvä tehdä ihan itsekin. Joo, onko näitä sun omia sävellyksiä, onko niitä levytetty mitään? On niitä. Niitä on jollakin humolevyllä on joitakin ja sitten on tämmönen, onko se nyt Elviksen kustantama, Lokulain viihdessä teidän kustantama tämmönen levy, mikä on tavallaan niin kuin meikäläisen big bandi hoitaa se koko levy ja sitten meikäläinen liidaa siellä ja siellä on yksi tämmönen pitempi sävellys sitten, siellä on muutenkin Esa Bettman ja Eino Virtasen ja siellä Paronin ja Sarman on. Nyt ei tule mieleen, sitten on kyllä jotain muutakin äänitteitä olemassa. Ja. Mutta kun pääasiassa en tiedä mistä johtuu, mutta se suuntautui myöhemmin tämä kiinnostus enemmän tähän sovitusanatomiaan. Mm. Mutta tietysti ne kuulovituksissa tarvitaan myös sävellyksellisiä aineksia sitten näissä rakenteissa ja teemojen kehittelyssä, obligaatorissa ja kaikissa. Kyllä, kyllä. Ja se, mikä on tietysti noin kirjoittamisen kannalta, niin sanotun säveltämisen kannalta, niin yksi asia, että ehkä se energia menee siihen, kun kirjoitellaan jatkuvasti niin kuin päivittäin oppitunneille tuonne taululle näitä lyhyitä melodia ja tämmöisiä pätkiä, mitkä tulee jatkuvasti niin kuin omasta päästä. Jaa. Hyvin. Vai oot sä pienemmille bändeille myös tehnyt? Kyllä ihan niin kuin on joutunut laista laitaa. Silloin tai silloin kun oli paljon levytyksiä niin lopussa, niin tehtiin ihan viihdearvostelusta lähtien. Joo. Ja sitten siellä oli tietysti kaikenlaisia pienempiä kokoonpanoja ihan tilanteen mukaan. Siihen aikaan kopioitiin aika paljon ideoita ulkomailta iskelmamusiikkiin, niin riippuen vähän niistä kokoonpanoista ja sitten riippuen täällä paikallisista budjeteista, niin ainahan sovittaja oli tämä idea pyrkiä siihen mahdollisimman laajimpaan, eli samantyyppiseen bändiin oli alkuperäinen. Siinä joutui sitten käyttämään erilaisia keinoja, kun ei ollut mahdollisuutta tilata niin isoja orkestereita täällä kuin Jenkeissä esimerkiksi käytettiin. Joo. Kyllä kaikki kokoonpanot pitäisi olla niin kuin lähtövalmiudessa ja ihan puoli orkesterista lähtien. Joo. Nämä isommat puoliorkesteri ja tämmöinen viide sinfoniorkesterikokoonpano, sitten big band ja sitten nämä pienemmät, niin kyllä ne sektorit, mitkä pitäisi hallita. Joo. Tai noin. Kun sä puhuit tuossa silloin, että tietenkin, anteeksi, lauluyhtiö. Niin. Helposti. Joo. Kun sä puhuit tuossa aikaisemmin, että silloin tämän oman edeltäjän kanssa te kävitte Lontoossa ja ootko sä muuten esiintynyt paljon ulkomailla? No, itse asiassa silloin se huon aikana, varsinaisen huon aikana, niin, kun siellä rupesi tulemaan näitä ulkomaan kiertueita, niin sitten perhesyistä, niin se oli yksi syy, minkä takia jouduin jättämään sen. Ei voinut lähteä reissua aina, kun olisi pitänyt. Joo. Ja toinen syy tietysti oli sitten tämä opetusasia ja sen viemään aikaa, että ei ehtinyt harjoittelemaan tarpeeksi. Eli näillä tanssiorkestereilla käytiin lähinnä Ruotsi puolella. Joo. Niin kuin ihan vuosittain. Mut kyllä täytyy sanoa vissiin, että ne muut muistaakseni ulkomaan matkat suuntautui silloin radion tanssiorkesterin kanssa tuonne entiseen Neuvostoliittoon. Puolassa käytiin jossain jamboreissa ihan Pentti Hietasen pikkubändillä. Joo. Mutta jos ihan oikein muista, niin kyllä ne ilmaisuudet suurin piirtein. Joo, että ei niin hirveästi sitten. Ei, joo. Siinä tuli sitten nämä perhesyyt, että ei oikein voinut lähteäkään. Joo. No,
mutta oletko paljon noita kotimaisia festareita kierrellyt? No, en voi sanoa, että on kierrellyt, mutta silloin alkuaikana tuli oltua sen ihan alusta Porin festivaalia. Mm. Esimerkiksi muistaakseni ensimmäinen vuonna 1966 oli mun oma big bandi, millä soittiin Pääkonserttissa sen. Muistaakseni. Joo. Ensimmäinen tai toinen vuosi, mutta ensimmäinen vissi. Ja sen jälkeen sitten tuli nämä George Russellin kokoonpanot. Myöskin oltiin Porissa ihan perättäisenä vuonna. Sitten siellä oli tietysti muutenkin keikkoja, joita nyt en kaikki muista luetella. Eli se Pori oli oikeastaan, koska se ensimmäisen 10 vuoden aikana, niin siellä varmasti joka kertaa oltiin. Joo. Mutta ei niinkään näitä muita. Kyllä ei nyt sitten ollut jossain kesäfestivaali. Niitä oli huomattavasti vähemmän siihen aikaan. Mm. Jossain tämmöisessä paikallisessa pikkufestorilla, niin jos oli itse soittamassa, niin en mä muista niin suuremmin kierrelleen niitä. Joo. No joo, mikä sun mielestä nyt tällä hetkellä on niin kuin suomalaisen jatsin tulevaisuus? Kyllä se vaikuttaisi noususuhdanteeseltä sikäli, että nyt kun nämä oppilaitokset suoltaa nuoria aktiivisia ihmisiä ulospäin ja niin kuin ylöspäin, tietysti tarkoitin myöskin ulospäin, eli ulkomaille päin. Jaa. Kanavat aukeaa helpommin ehkä. Kyllä mulla on ihan semmoinen positiivinen vaikutelma, että mikäli nyt pysytään tietyissä tyylinormistoissa, että niin kuin, sekä asiantuntijat että ehkä hieman laajempikin joukko tavallista ihmistä ymmärtää sitä vielä, niin, niin kyllä uskoisin, että se lähtee nousemaan. Mm. Luuletko, että kaikille nuorille on työtilaisuuksia tarpeeksi? Siinäpä se onkin, että tämä Euroopan avautuminen ja sitten tämä yleensä suuntautuminen ulkomaille, edelleenkin, kuten silloinkin se ainoa varsinainen keino, miten todella maailmassa päästään huipulla. Tämä on vähän täällä sivussa tämä maa. Ja sitten täällä, jos ajatellaan, että sitä määrää, mikä oletan, että on tulossa näitä nuoria päteviä soittajia jatkossa, niin tämä maa ei, ellei sitten kehitetä rakenteita niin, että saadaan ihmisten makua muutettua enemmän jatsin suuntaisessa vielä, niin tuskinpa tänne mahtuu kaikki tämä. Niin. Niin vähän meitä ihmisiä muuten. Joo, ja eikä ole esiintymistilaisuuksia sitten ilmeisesti kaikille. Niin, ja sitten en tiedä miten, jos aina samat ihmiset pyörii samassa paikassa, sekin rupeaa puuduttamaan jossain vaiheessa sitten. Kyllä, tietysti. No, mitkä sun on omat tulevaisuuden suunnitelmat? Päivästä toiseksi. Tässä nyt katsotaan, meillä alkaa jostain ammattikorkeakoulukokeilu tuossa. Joo. Arabian oppijatskoilmatoriossa. Mm. Katsotaan nyt, miten se lähtee käyntiin ja sitten yritetään hoitaa vielä 2 alaikäistä vasta yläikäiseksi. Onhan tässä tietysti, jos aikaa ja ikää viisaa, niin tämmöinen jopa virallinen jatsmusiikin tutkiminen kiinnostaa koko ajan. Tietysti se soittamaan ei ole ehtinyt enää aika harjoittelemaan, että se on vähän huolestuttanut. Torvet on siellä kaapissa koko ajan odottamassa, nyt tulisi, että sopiva aika. Vähän edes harrastella sitä, niin se olisi mukavaa. No et sä oot soittanut itse nyt vähän aikaa sitten ollenkaan. Oikeastaan se ihan aktiivisesti loppui siinä 79 vissiin. Kävi vähän mahdottomasti edellyttä aikaa näitä kaikkia asioita. Piti tää niinku opiston lukusuunnitelma taustalla lähtien teoriapuolella suunnitella. Joo. Sitten se laajeni niin äkkiä noin laajaksi, kun se on nykyään.
vaan se kirjoittamispuoli, että sitä pitäisi voida jatkaa. Tietysti jokaisella kirjoittajalla on aina tulevaisuudessa tai tulossa se suurin sävellys. Onko se sulla muhimassa? Joo, mä voin yhtyä tuohon, että toi on ihan se. Toivottavasti se ehtii. Mutta kyllä semmoinen idea on aina olemassa, että joskus kun tulee aikaa, niin otan torven kaapista ja vedän pari soolun pätkää ja sitten toisekseen kirjoitanpa pari biisiä kappaletta. Joo. Toistaiseksi se ei ole tulusta. No, toivottavasti sitä tulee. Joo, ja tietysti lasten kanssa harrastaa musiikkia ihan kotona. Niin, että sulla lapsetkin harrastaa. Syntikat ja kitarat ja bassot. Joo. Kyllä mulla vanhin poika on Los Angelesissa siellä Musicians Instituutissa nyt ollut vuoden jo. En tiedä, jatkaako vielä. Mm. Ja sitten kaksi nuorempaa poika onkin täällä Arabiassa. Aha, että niin kuin musiikkisuku jatkuu sillä, siinä mielessä. No, katsotaan nyt. Joo. Okei, oli ihan mukava jutella sun kanssa. Kiitos oikein paljon. Kiitos.